Puurokattilasta? Ei. Postiluukusta? Muropaketista? No mistä? Upplands-Väsbyhän kuuluu jo 1. tammikuuta 2010 tähän suomen kielen hallintoalueeseen. Ja että tämä suomen kieli todella jatkossakin olisi tällainen aktiivinen osa Upplands-Väsbyn kuntaa, niin me alettiin muun muassa, että lapsille järjestetään näitä suomalaisia sunnuntaita. Viime vuonna oli suomalaiset lauantait ja nyt kun muutettiin tänne uuteen kirjastoon, niin suomalaiset sunnuntait. Ja tuntuu siltä, että on todella menestys. Tänään meillä oli teatteriesitys Pelastakaa äiti ja oli todella onnistunut. Lapset istuivat siellä kuin pienet kynttilät, mutta samalla olivat mukana koko ajan tässä teatteriesityksessä. Joo, ja koska se on seuraava kerta? Seuraavan kerran meillä on 29. päivä huhtikuuta. Ja tervetuloa vaan kaikki.